Niin, tervetuloa jälleen jatkamaan Polybridgeä. Aloitetaanpas. Toihan aikaa tehdään ku itsemurhahypyn. Mun silta ja tommoset ihme parkour-temput ei kyllä nyt sovi samaan lauseeseen. Mun sillat on aika tukevia. Can't create more road. Aivan, no tehdään sitten puuta jäpä. Hetkonen, mä haluan kokeilla yhtä juttua. Se ottaa kumminkin vauhtia. Tehdään semmonen hyppyri sille. No se on hyppyri siinä ja sitten me tuetaan se hyppyri jollakin. Tehdään tänne tämmönen. Näin. Tän pitää tietenkin tukea itse itseään tämän jutun. Okei. Hetki pieni. Noin. Mun budjetti on tosi vähäinen. Mun pitää jotenkin saada kestävä värkki. Hää? Kyllä mulla on budjettia tehdä vielä. Hei, tämä on huijausta, sanon minä. No. Okei. Okay. Se on liian jyrkkä. Se ei saa olla noin jyrkkä, se on about tämmönen. Eli se ei paina itseänsä alas niin kuin se äsken teki. Ja se oli aika ikävä näky. Mies suistui, mä en siis sano kaivoon, mutta rotkoon. Anteeksi mies, tämä ei nyt halua tehdä yhteistyötä. Me ei tehäkään sua hyppyriä. Kiitos tämän pelin. Peli ei ole hyppyripelejä. Tehdään sitten näin. Oh my god, olen 5. Never mind. Hetkonen! Mä keksin. Tehdään näin. Sitten noin. Tohon tulee tommonen. Sitten tänne tulee tämmönen, joka... Missä se kolmas pätkä on? Itä saa aiemmin 3 pätkää. No ja sama. Sitten tulee tämmöset ja vola. Et oo nyt tosissas. No niin, pääsikö sä nyt siitä? Oh my god! Laitetaan sitten vähän alaviistoon ja... Jos se nyt pääsis. Hablää! Ei! Oh my god! Come on! Sä pystyt siihen. Nouse vaikka ylös siitä skootterista. Et oo tosissa, sä et oikeesti jää siihen. Oh my god. Oi vamppi. Laitan sitten vähän enemmän, tää se varmaan valuu taaksepäin mun tuurilla. Jos se nyt pääsis. Höblää, hyvä. Oh my god, ihme, että se nyt pääsi. Paljonko voi rakentaa tätä? Okei. Okay. Aika paljon mä pystyn rakentaa. Mä enää rakennan siihen kohtaan, mihin pidän haluan. Miksi mä rakensin noin vampin näköisen kohan, mutta noo. Tää silta tulee kyllä painamaan 1 000 000 tonnia. Kokeillaan. Mä pitää keksiä joku, millä mä saan tästä tukevan ilman, että se näyttää ihan omituiselta. Hei, se silta kestää, jee! Mutta mä ylitin mun budjetin. Eli mitenkä mun pitää tämä niinku handlata? Mä en saakka tehdä näin pitkää siltaa vai? Noin, ja sitten täältä tulee tällainen pikkupätkä vastaan vai? Täältä se pikkupätkä vähän alemmas, koska ne on parkour, joten... Hetkonen, jos ne on parkour, niin tänne pitäisi mennä vähän yläviistoon. No okei, okay, tää eka hyppyri ilmeisesti kestää, mutta... toi... Alempi ei ollut vielä valmis teidän itsemurhahypyllenne. No niin, se kestää. Hypätkää. Oh, damn. Se menee vissiin
Eikä. Nyt mä en aloittaa koko paskaa alusta. Paras ei. Oh my god, se melkein räksähti. Nyt se räksähtää. Oh my god. Ne pääsi niinku just ja just. Läskivuosikset. Tässä pitäisi kyllä olla sit tosi paljon puuta, koska tää on näin pitkä silta. Joo, tässä pitää olla se... Miten mä saan tehtyä sen? Se ei anna mulle niitä välineitä tai näitä. Ne on lukos. Noin. Kokeillaan. Rip. Sepä meni, ei mitään sanomattomasti, ja nyt mun auto menee ja plöp. Oh my god. Hetkonen, mä keksin mainion idean. Tää semmonen pieni hyppyri, että kun se tyhmä laiva menee tosta, niin sitten se auto, se menee semmoisen pikku hyppyrin, tai semmosen, sen laivan yli. No niin, kestääkö tää pass? Okei. Okay. Ei sitten. Kestääkö se nyt? Vene, please, älä riko. Oh my god. Nyt se auto menee siitä ja koko paska räksähtää. Okei, mä kusin siinä, että mä en tehnyt tästä sillasta kokonaan tällaista. Mä olis pitänyt tehdä sitä niinku kauttaaltaan tällainen. Oh my god. Niinpä niin, miksi mä vaivauduin tekemään pitää hyppyä tähän? Eikä se voi pari lautaa viedä tästä nyt mukanansa, mutta ei se haittaa yhtään mitään. Pääasiat saadaan kestävä silta. Ouu, toi alkuosa ei näytä siltä, että se kestäisi yhtään mitään. Oh, nyt kun se auto menee tosta, niin se räksähtää. Anteeksi, mitä? Okei, kyllä mulle käy. Kyllä minulle käy tämä. Joo, se päästiin vähän pidemmät tällä kertaa, mutta... Mun on kyllä pakko lopettaa tää episodi tähän, että nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!